Miten Niku oot paikalla? Kysymysmerkki. Henkil. 3 kysymysmerkkiä. No, mitä kokkaat? Joo, muuten niin on, mutta miksi tollasia kerrot? No ei todellakaan oo. Mä istun takahuoneessa, että missä sä? No miten niin? Oon vaan 200 metriä susta pois. Mä voisin ihan hyvin kysyä, että mikä tää juttu on. Liittyykö tää sun läksyihin? Halleluja, laita laturiin. Mulla on 56%. Kits, jee! Jee, on sepö. Lok. Ai jaa. Sähän sanoit sen jo. Ei kun nyt mä tiedän. Tää on se lyric prank. Hegö. Lol.